No niin, morjesta päivää. Se on Jakki 78 täällä. Hei, monesti on pyydetty, no ihan jalkapallo ASMR, mutta mä voisin tehdä teille ihan jalkapallotrikkailuvideo. Et katsotaan vähän, että mitenkä pomputtelu luonnistuu Jakilta. Eli kokeillaan vähän niinku maksimipomputtelu, kuinka paljon saadaan. Tää on ihan, tää ei aikuisten pallo, mutta on nelonen. Ja niin tää kelpaa ihan hyvin mulle nappiksia jalassa. Mulla on tämmöset barefoot. Jalkineet ja tuli tänne hiekka mun tulle rauhaseen paikkaan. Pomputtelee komeita maisemien takana, niin katsotaan vähän mitenkä homma lähtee käyntiin. Ja sen verran jalkapallotaustaa, että olen pelannut jalkapalloa joskus nuorempana. 5 vuotta muistaakseni pelasin Leppäveden Lepässä. Niin katsotaan, onko taidot pysynyt tallessa. Ja ei muuta kuin tästä lähtee. Yli 10, karkas vähän. Tätä uudestaan. Kymmentä. Uutta vaan. Kolmekymmentä. Saiskohan 50? Huh. 20, eli 30 tässä videolle enkä. Kokeillaan vielä lisää. Neljäkymmentä kuusi. Se on ihan hyvä. Katsotaan, niin saisko rikottua 46. Käy ihan kunnon päälle.
One more time. Melkein 50. Melkein 50. Se on hyvä, hyvä määrä tämmöselle vanhukselle. Ja en ole hirveästi pelannut jalkapalloa pitkään aikaa. Ja tänne on niin. Hiki tulee. Ei mä oon mitään. Hiki tulee. Joo, hei, siinä vähän pientä trikkisottailua. Ja katsotaan vähän samalla, että miten se pallo pysyy jäkin hanskassa. No, välillä pysyy, välillä ei. Tuohon loppuun voisi heittää vaikka muutaman pikku kuoletuksen pallolla. Miten se pallo kuolettuu tuohon. Esim. Suoraan pompusta tulee, niin miten se saa jalalla kuolettua ennen muuta. Niin kokeillaan semmoista. Noin. Tai sitten rinnalla. No niin. Semmosta huumoria. Huumori tänään. Toivottavasti tykkäsitte tämmöstä pienestä kikkailusta pallolla. Seuraava ehkä voisi ollakin jopa semmonen ASMR-video. Vähän se, mikä liittyisi jalkapalloiluun, pomputteluun, ihan mitä vaan. Pikku trikkereitä. Mut hei, näille mennään tänään ja katsotaan sitten, mitä tulee huomenna. Ja ehkä Jakki testaa tulee myöskin eetteriin perjantaina. Myös silmällä pitäen sitä 5000 tilan haastevideota. Mikä se onkaan, herra tietää, mutta ei kerro. Ei muuta kuin näkemisiin. Se on, moi moi!